Koripalloilija Lauri Markkasen edustama Cleveland Cavaliers jäi runkosarjan päätteeksi niukasti NBA:n pudotuspelien ulkopuolelle, mutta kausi oli miehistöltä odotuksiin nähden onnistunut. Nyt Markkanen viettää ansaittua lomaa Suomessa ja on hyvin mahdollista, että hänet nähdään jälleen maajoukkuepaidassa viimeistään syksyn Euroopan mestaruuskilpailuissa Prahassa. MTV Urheilu tapasi suomalaisen NBA-tähden tämän kotikaupungissa Jyväskylässä. Erinomaisena joukkuepelaajana ja monipuolisena hyökkäysuhkana tunnettu Lauri Markkanen esiintyi henkilökohtaisella tasollakin mainiosti Clevelandin paidassa. Totta kai pitkän kauden aikana kerkeä tapahtuu paljon asioita, mutta kaiken kaikkiaan kyllä niin kuin, tosi hyvä kausi. Että ihan niin kuin, hauskuuden kannalta niin oli kyllä tosi mukava pelata. Saatiin hyvä porukka kasaan ja niin kuin, ihan valmentajista pelaajien kaikki tuli hyvin toimeen ja oli tosi mukava. Ja sitten totta kai se voittaminenkin auttoi, että pärjättiin paremmin mitä mun aikaisempina vuosina. Lähestulkoon 15 pisteen ja 6 levypallon keskiarvo runkosarjassa alleviivaavat, että uudessa seurassa peli kulki hieman oudohkossa kolmospaikan, eli niin sanotun pienen laiturin roolissa mallikkaasti. Puolustuksessakin joutui puolustamaan vähän erityyppisiä pelaajia. Se kyllä kulutti niin kuin enemmän kroppaa, että ei ollut sit hyökkäyspäässäkään jalkoja välttämättä tehdä asioita, mitä normaalisti haluaa tehdä ja huomasi, että heitossa ei välttämättä ollut niin paljon kaarteja, oli eturaudassa, kun ei saanut välttämättä jalkoja niin paljon mukaan, koska oli niin kuin pelannut toisessa päässäkin ja oli aika väsynyt, mutta sitten siihen tottuja, koska kyllä itsellä on se tavoite olla niin kuin molemmissa suunnissa niin kuin hyvä pelaaja, niin se oli kyllä kehitysaskel siinä, että siihen sitten tottu kaudella. Silti Markkanen tietää voivansa vielä nostaa tasoaan. Nälkä kasvaa syödessä, että haluaisi niin kuin, ja se on niin kuin tavoite, pyrkii pelaamaan paremmin ja kasvattaa niitä keskiarvoja ja näin, mutta oikeasti tänä vuonna oli fiilis, että ihan sama kuka tekee koreja, että kunhan pärjätään ja oltiin iloisia toistemme onnistumisesta. Aiemmin Chicagossa ja Pulssin riveissä meno oli kentän ulkopuolellakin hektistä. Nimmareita, selfieitä, mediaa. Nyt uudessa rauhallisessa miljössä Ohiossa tilanne on kovin erilainen. Myös pitkä sopimus on antanut mielen rauhaa. Tuommoista pilvenpiirteistä hyppäät omakotitaloon, niin itse tykkään kyllä. Ja, että muuttuuhan se tietysti vähän perheen kanssa varsinkin helpompi olla silleen. Ja, mutta sitten ihan miten ihmiset ottanut vastaankin, niin ei ole mitään valittamista. Että on ollut tosi mukava ollut kentän ulkopuolellakin. Ja ihmiset on ollut tosi mukavia moikannut kadulla ja näin, että ei ole ollut valittamista. Suomen koripallomaajoukku on saamassa mahdollisesti jo kesäkuun lopun MM-karsintaotteluun Ruotsia vastaan mukaansa kirkkaimman tähtipelaajansa. Ja hyvin todennäköisesti Markkanen on susijengin riveissä syyskuun alussa, kun EM-kisa taivaalla alkaa Prahassa. Totta kai siinä on noin viralliset asiat, mitä pitää saada kuntoon ennen kuin pystyy, mutta siis kyllä se on tarkoituksena olla mukana ja kaikkeni teen ja aina kun on mahdollista, niin olen kyllä noissa peleissä mukana. Että toivottavasti varmistuu nyt kohta, mutta kyllä se olisi tarkoituksena pelata.